niin, heippa. Minä olen Katriina Koskela tuolta Ylitorniolta. Monimuoto-opiskelijana täällä Lappian Louen yksikössä maaseutuyrittäjyyttä opiskelen. Viime elokuussa aloitin opinnot täällä ja tuossa kun tuota Ylitornio ja Louen väliä kuljeskelin ja katoin noita hoitamattomia mettäpusikoita siinä välillä, niin sain tosiaan idean tämmöisestä metsäajokortista. Se tuli tietenkin osittain näiden opintojen myötä. Meillä oli koulussa tämmöistä metsäjaksoa Timo Koutaniemen johdolla. Tuolla raivattiin pusikoita ja tutustuttiin moottorisahan käyttöön ja päästiin ekaat puutkin kaatamaan. Siinä meidän koulutuksen lomassa niin mulle syntyi oikeastaan semmoinen ajatus, että tämä olisi kyllä semmoinen kurssi, mikä jokaisen mettänomistajan olisi hyvä käydä. Ihan tuommoinen pari viikon jaksokin, niin siinä kun on osaava opettaja, niin saapi semmoisen tarvittavan alkuopetuksen ja oikeastaan saa semmoisen kipinän syttymään tuohon mettänhoitoon. Mie itsekin olen tämmöinen uusi mettänomistaja, joka oikeastaan täysin niin kuin yllättäen sain mettää perintönä, mikä on kai aika yleinenkin tapa tulla metsänomistajaksi. Olin hiukan hukassa silloin alkuun, että mitä sitten se tarkoittaa, että olet metsänomistaja ja mitä sille pitäisi tehdä sille omaisuudelle. Ja haluaisin tietenkin, että se jälkipolvillekin olisi vielä entistä arvokkaammassa kunnossa kuin mitä se oli silloin, kun itselle tuli. Minä oikeastaan suosittelisin tätä mettäajokorttia, minkä nyt Lappia hienosti on lanseeraamassa. Niin suosittelisin kyllä ennen kaikkea tämmöisille uusille mettänomistajille, mutta myös tietenkin semmoisille, jotka on ehkä mettää omistanut jo pitempään, mutta jollakin lailla vähän niin kuin ulkoistanutkin sitä metsänomistajuutta. Se on paljon kivempi, kun itse tietää, että mitä siellä omissa mettissä tapahtuu ja pystyy ottamaan niin kuin isompaa roolia siitä omien mettien tulevaisuudesta. Metsiäkin voi hoitaa kyllä monella tapaa. Hai mukaan mettäajokorttikoulutukseen!